taakseen. Teemu Suhonen pääsee ottamaan kiekon. Sitten Jakob Elis, hän iskee Miikka Pitkänen. Uudestaan Jakob Elis saa pelattua Patrick Puistolalle, viivalle. Sitten Toni Utunen heittää kiekkoa luukulle. Nuutisen jalkoihin osuu Ben Vladilta, pääsee Ruuttu viemään kiekon. 2-1 hyökkäys Kalpalla, Nuutinen mukana hyökkäyksessä. Ruuttu ampuu ja ampuu komeasti vasempaan yläpesään. Ja Alexander Yttereelle. Poikittaissyöttö Ojamäki, mutta maila on välissä ja taas iskee Kalpa vastaan alivoimalla pelatessaan. Kantola kuskaa ja siitä tulee ohjaus ja siitä tulee maali. Alivoima maalin tulee Tapparaa. Matias Lehtonen ja sitten pommia tulee.